Maskihanke oli opetushallituksen rahoittama hanke ja meitä oli mukana siinä yli 60 koulutuksen järjestäjää Suomesta. Ja se oli poikkeuksellisen tiivis ja aikaansaava porukka. Kestävä kehitys on aiheena sellainen, mikä koskettaa kaikkia. Ja tuntuu, että vähän kaikilla oppilaitoksilla oli kehittämistä siinä asiassa. Ja toisaalta oppimista myös toinen toisiltaan. No, tavoitteena meillä oli edistää kestävää kehitystä ammatillisessa oppilaitoksessa ja parantaa myöskin henkilökunnan kestävän kehityksen osaamista. Ja lopputuotoksena me saatiin tehtyä muun muassa kestävän kehityksen tiekartta Suomen ammatillisiin oppilaitoksiin. No, onnistumisista voi mainita, että VASKI-hanke antoi tosi voimakkaan boostin salpauksen kestävän kehityksen työlle. Ja me lähdettiin hakemaan muun muassa ekokompassi-sertifikaattia ravintolapalveluihin. Ja sitten me myös valmisteltiin henkilökunnan kestävän kehityksen kurssia ja opetusmateriaalia opiskelijoille. Voi sanoa, että kaiken kaikkiaan suhtautuminen kestävään kehitykseen on muuttunut voimakkaasti myönteiseksi tämän hankkeen aikana salpauksessakin. Hankkeessa oli myös paljon tämmöistä vapaamuotoista yhdessä tekemistä muiden oppilaitosten kanssa, muun muassa vierailu Keudan oppilaitokseen ja heidän ympäristöasioihin tutustumisen tiimoilta. Ja tehtiin me myöskin salpaukseen oma ympäristöpeli, joka on itse asiassa kaikilla pelattavissa tällä hetkellä, niin opiskelijoilla kuin henkilökunnallakin. Ehkä suurimpana haasteena mä kuitenkin näen, vaikka asenneilmapiiri on muuttunut kestävään kehitykseen, niin kuitenkin saada niitä innostuneita hanketyöntekijöitä, jotka myös haluavat tehdä sitä kestävän kehityksen työtä. Mä olen toiminut muutamassa hankkeessa vetäjänä ja toimijana, ja ehkä semmoisena oppina, mikä sain tätä kautta, niin entistä tarkemmin pitäisi aina keskustella etukäteen hankkeen tavoitteista ja myöskin näiden hankkeeseen osallistuvien esihenkilöiden kanssa, että mitä sillä tavoitellaan ja miksi me tehdään tätä hanketta. Mun mielestä hanketyössä on aina tärkeää, että hankkeen materiaali ja työ jatkuu myös sen hankkeen päättymisen jälkeen. Ja VASKI-hankkeessa on tietenkin siinä mielessä hyvä tilanne, että kestävän kehityksen työ on vasta alussa ja se vaatii jatkuvaa kehittämistä ja päivittämistä. Eli hankkeen tulokset kyllä jää elämään ja kehittyy entisestä. Hankkeen veteerooli on tuntunut itse asiassa oikein hyvältä, koska aihe on ollut kiinnostava. Kestävä kehitys on lähellä sydäntä ja osa mun työtehtäviä myöskin. Ehkä semmoinen haaste siinä on ja semmoinen hidaste, eli tämmöinen manuaalinen työ ja tuntiseurantojen valvominen. Se ei ole ehkä sitä kaikkein kivintä työtä hanketyössä, mutta toisaalta jos aihe on oikein mielenkiintoinen, niin sillä ei ole niin paljon merkitystä. Hanketoimintaa mä suosittelen kyllä ihan kaikille. Kannattaa osallistua ja se on todella mielenkiintoista. Mutta kuitenkin niin, että aihe täytyy olla jollakin tavalla itseä koskettava. Hanketta hankkeen vuoksi en suosittele ehkä tekemään.